Eli tänään ollaan Frisbee-keskustelun kanssa saavuttu tänne Fordille ja mä löysin täältä tällaisen kaverin, eli Hyytiäisen Tuomas. Mitäs menee? Moro, ei mitään, kaikkea hyvää. Kiva tulla vähän tämmöiseen kivaan talvikeliin heittelemään ja höpöttelemään. Joo, tosiaan kun me kuvataan tätä, niin ylihuomenna on joulua. Tätä aika lähellä ollaan sitä, mutta täällä on nyt tullut tämmöset kuuluiset plussakelit. Kyllä, se näytti jo vähän liian hyvältä ollakseen totta, että kyllä se sade tuli sieltä vielä ennen joulua. Näin on, tosiaan me lähdetään nyt täällä Fordilla vähän pelailemaan ja höpöttelemään frisbee-golfista niin kuin asiaan kuuluu, mutta otetaan tähän alkuun Tuomas semmoinen, että mites sun off-season on nyt alkanut? Off-season on alkanut nyt hyvin, sanotaan, että alun perin off-season lähti vähän sillain huonosti käyntiin, mulla tuli se korona ja sit siitä seurasi semmonen 3 viikkoa tuli semmoista taukoa reenaamisesta. Toisaalta nyt kun mä oon sitä miettinyt, se teki ehkä ihan hyvää, koska muuten sitä ei olisi välttämättä tullut kuitenkin pitkä kausi, niin se oli ehkä ihan kiva ottaa kuitenkin se 3-4 viikkoa easy. Ja nyt kuitenkin siitä ollaan tervehdytty ja nyt on reenit rullannut oikein hyvin, että hyvällä fiiliksellä ja mitä, ei muuta. Semmonen oikein niinku odottavainen fiilis ensi kaudesta. Mukava treenata. No mutta toi kuulostaa hyvältä ja just menisinkin vähän tohon tarttua, että mikä sulla on yleensä ollut semmoinen, että kun nytkin kaudet on niin pitkiä, niin pidät sä yleensä sen jälkeen niin kun tauko, nyt tuli pakottava tauko, mutta pidät sä yleensä sen jälkeen pientä breikkiä vai onko se kuitenkin laji koko ajan mukana? No se on vähän ollut vuodesta kiinni, mutta et yleensä sanotaan viimeiset pari vuotta mulla on ollut se, että mä oon ehkä viikon kaksi malttanut pitää taukoa, mutta muuten se on ollut vähän semmoista, että se tauko vähän unohtuu, niin se oli ehkä ihan hyvä, että tuli toi korona. Niin just, että se on nyt semmoinen pakko lepo. Mitä kaikkea sun off-seasoniin kuuluu? Onko sulla niinku selkeä, että aloitatko sä enemmän esimerkiksi, että se on niinku fysiikkatreeniä niinku alkuun vai miten sulla menee? Onko sulla jotain niinku tarkempaa ohjelmaa siihen? No tällä hetkellä se on tälle vuodelle vähän niinku plänätty sillä, että se on enemmän niinku lajipainotteinen se offari, että mä tosi paljon reenaan puttaamista ja heittämistä ja sitten tietenkin siihen kylkeen ollaan coachin kanssa tehty fysiikkareenit, että sitä tulee totta kai vedettyä fysiikkaa, mutta ollaan niinku, viime vuonna oli vähän balanssi ehkä siinä fysiikkareenaamisessa, mutta nyt tänä vuonna mä halusin itse ottaa sen, niinku, että se lajireeni on se pääpaino sillä treenaamisella ja sitten kuitenkin reenataan siihen kylkeen, että kehittyy myös niinku fyysiset ominaisuudet ja sitten vähän jotain muuta padelia ja sun muuta liikuntaa. Pysyy mieli virkeänä, mutta semmoista. Just sitä mä olin tässä vähän niin kysymässäkin seuraavaksi, että onko sulla millainen urheilutausta muuten, että onko sulla niinku muita lajeja ollut aikaisemmin ja mitä niitä on ollut ja mitä sulla niinku vielä, että padel nyt ainakin vielä pysyy vissiin. Joo, no siis mä oon ollut niinku semmoinen nuori ja lapsi, joka on harrastanut ihan kaikkea, että mun niinku lajihistoria on niin pitkä, että mä en jaksa edes sanoa sitä, mutta mä oon niinku testannut ihan kaikkea lajia, mitä kuka tahansa voi ajatella ja aina niinku tosi paljon harrastanut, että mulla on ollut 3-4 lajia samaan aikaan. Ja sieltä on niinku tullut hyvä tausta vähän kaikesta ja nyt mulla on vähän sellainen, että toi punttisali, sit no friba tietenkin ja sit siinä kyljessä vähän padelia ja sulkkista ja kaikkea mitä kerkee ja jaksaa tehdä. Mutta padeli on aika sillai ollut nyt pari vuotta semmonen niinku, että mä näen, että frisbeegolf on vähän niinku mun duuni ja padel on mun harrastus. Että se on vähän niinku sillä tavalla ollut. Niin just, mitäs muuten sulla off-seasonilla, ootko sä semmonen ihminen, joka nauttii paljon tästä off-seasonista vai oot sä enemmän sillä, että se kilpailuaika on sitä hienoa vai onko tää niinku offari myös semmoista mukavaa, koska varmasti on toisaalta myös vähän enemmän aikaa niinku tää kaikkea muuta. No siis, kyllä mä sanoisin, että kyllä mä tykkään offarista myös kuitenkin, mutta kyllä mä ehkä niinku kuitenkin tykkään enemmän siitä, kun se kausi on käynnissä, mutta sekin on ehkä vähän muuttunut, että nyt mä oon viime vuonna ja tänä vuonna varsinkin niin oppinut enemmän sillä niinku tykkää siitä treenaamisesta ja myös sillä niinku, että haluu tehdä sitä oikeasti, että se on niinku puhdas halu kehittyä, eikä semmoinen, että no nyt on offari, nyt on pakko reenata. Et se on joskus ehkä ollut vähän semmoinen, kyllä sen voi ihan tunnustaa, mutta nyt se on niinku pari vuotta ollut semmoinen, että se on oikeasti niinku tosi siistiä ja hauskaa reenata, niin kyllä se, nyt mä nautin offarista kyllä. Hyvä, mutta ei höpötetä sen enempää, lähdetään pelailemaan ja käydään keskustelua tuolla, otetaan vähän paikkoja lämpimässä, koska ei täällä silti nyt ihan kesä ole. Joo, ei, tehdään näin. Mitäs Tuomas, nyt kun tosiaan kausi 2022 on niin kuin ohitse, mikä semmoinen pieni yhteenveto, mikä fiilis sulla on jäänyt sun tämän vuoden kaudesta? No, kyllä mun pohja, tai niinku
miten sen sanotaan, pohjimmiltaan, päämääräisesti, en tiedä miten sanotaan, ihan sama, mutta totta, jäi niinku hyvä fiilis kaudesta, vaikka jos niinku katsoo mun kautta, niin en mä sanota, että en mä itse ollut niinku tyytyväinen välttämättä siihen, miten se kausi meni kokonaisuutena, tai että mä en päässyt ihan niihin tavoitteisiin, mitä mä olin asettanut itselleni kaudelle, mutta niinku yleisesti jäi kaudesta kyllä tosi hyvä fiilis sillä, että pääs oikeasti niinku elää ekaa kertaa semmoista tourielämää ja tutustuu vähän niinku mitä se on olla jenkeis puoli vuotta ja näin nyt ihan puolta vuotta, mutta yli 4 kuukautta ja semmoista niinku, että vähän erilaista, erilaista fiilistä ja kyllä mulla oli joitain hyviä onnistumisia Euroopassa, tuli niitä pari podiumsijoa ja semmoista, että tota, sanotaan, että aina voi mennä paremmin ja kyllä mä olin asettanut ihan korkeammat tavoitteet, mutta kyllä mulla jäi semmoinen hyvä fiilis ja varsinkin opettavainen. Semmoinen, että musta tuntuu, että mä oon, toi kausi oli semmoinen, mikä oikeasti auttaa mua ja valmisteli mua niin kuin tulevaisuutta ajatellen. Sillä mä itse näen. Joo. Niin ja kyllä se vaatii tavallaan semmoiseen, just niin kuin puhuit tuossa, että kävit siellä Amerikassa, olit puoli vuotta ja tai mekin puoli vuotta ja muuta, niin kyllähän se vaatii semmoiseen krässäämisen tavallaan, että sitten noustaan sinne seuraavalle tasolle. Kyllä. Miten se pelaajasta, niin kuin, just niin kuin sanoitkin, että ei tänä vuonna ihan hirveän montaa niitä podiumsijoituksia tullut. Onko se semmoinen niin kuin sulle pelaajan, että tuokse niin kuin hankaluutta tavallaan, että ei, nyt ei miksei niin kuin irtoa vai pystyykö se silti nauttimaan siitä sillä, että okei, esimerkiksi jos nyt mennään sinne Amerikkaan, koska siellä sitten taso nousee taas niin kuin askelee ylemmäs, niin siellä varmaan, onko se siellä sitten taas, että jos mä pääsen nyt vaikka 20 sakkiin, niin voi olla tosi tyytyväinen, vai miten, siellä, miten sulla menee noin? No siis sanotaan näin, että mulle ei, totta kai se olisi kiva olla aina podiumilla, kuka ei voi sanoa, että se ei olisi niin kuin, omasta mielestä semmoinen fiilis, mutta tota, ei mulle ei sillä niin kuin suoranaisesti ainakaan semmoinen, että jos mä en saa podiumsijoituksia, että mulle teki motivaatio laskista jotain muuta. Et mä näen enemmän, että mä nautin pelaamisesta ja sit mitä mä teen ja sitä kautta sit tulee hyviä sijoituksia. Et se ei niinku, et se ei pidä olla ainakaan mun mielestä sillä, että pakko olla podiumilla 3 kertaa kaudesta tai sit mulla on niinku, että tästä ei tule mitään. Niin. Ja sit no totta kai niinku sanoit Jenkeissä, niin siellä on kovempi taso ja sillä, että mä olin asettanut itselleni tänä vuonna semmoisen, että jos niinku tulis just top 20 sijoituksia ja semmoista, että jää niin kuin hyvä fiilis kisasta käteen, joo, niin se oli niin kuin semmoinen tavoite. Ja no top 20 ei kertaakaan päästy, pari kertaa oltiin siinä 2-5 paikkeilla. Mutta et sillä lailla, että siellä, totta kai siellä olisi siistiä olla podiumilla, mutta se, siellä on kova taso, siellä on kova taso. Että et kyllä jenkkeihin ainakin vielä et on sillä lailla, että se tavoite on vähän ehkä alempana kuin Euroopassa. Joo. Ja mun mielestä se on ihan sillä lailla, että se pitääkin olla vielä. Että ei pidä, tai että totta kai pitää olla tavoitteet korkealla, mutta kuitenkin sillä lailla, että pitää olla realistisia välimatkatavoitteita. Että sit kun mä oon pyörinyt top 20 säännöllisesti, niin sit se on ehkä realistista ajatella, että olisi kiva olla podiumilla useammin niin kuin jenkeissäkin. Mut. Kyllä. Joo, ja toi on semmonen, niin kuin, mikä on ehkä tänä vuonna noussut myös niin kuin keskusteluun tässä niin kuin lajin ympärillä, just se, että nyt kun esimerkiksi on tullut tosi paljon niin kuin isoja toureja tänne Eurooppaankin, niin ja nyt alkaa näyttää siltä, että toi Suomen Pro Touri alkaa tavallaan, että kaikki niin kuin kovimmat ei ehkä enää ehdi sinne, vaan kyllä, ne kiertää ympäri. Niin näet sä semmoinen, että tämä on niin kuin hyvä juttu, että tämä kehittyy näin, koska nythän siellä, niin kuin miten itse kokee sen just, että siellä on nyt hyvä se, että nyt, koska ennen oli se, että jos sä menit Pro Touri, jos vaikka mä lähtisin sinne, joo, niin eihän mulla ole mitään chanssia siellä, niin kuin, eikä myös se on kehityksen kannalta vähän huono. Mutta sitten nyt sieltä taas tulee semmoinen hyvä pieni yksi askelma taas, että sieltä alkaa syntyä uusia, ketkä lähtee sitten kiertämään kyllä niitä isompia. Niin näet sä itsekään, että tuommoinen niinku kehitysparossa on niinku tosi hyvä? Joo, kyllä mä, mun mielestä se on niinku tosi hyvä, mihin suuntaan se on niinku menossa. Ja mun mielestä se olisi just sillai, niinku ihan, no en mä tiedä, onko se ihan teemme, mun mielestä se olisi sillai siisti, että olisi sillai meidän lajissa, että sulla on niinku erilaisia tasoja, mihin sun pitää niinku vähän niinku just ponnahdella. Että sitten se on niinku oikeasti sillai, että myös, mä koen, että myös silloin ne alemmat tasot, niin niiden arvo kasvaa enemmän. Kyllä. Koska nyt se on ehkä vähän sillä lailla, että mihin mä tarvin Pro Touria tai Euro Pro Touria, niin jos mulla riittää valmiiksi tiiäks, mennä pelaajien jenkkeihin. Niin, kyllä. Niin kuin reitingiä sillä lailla. Että sitten jos se menee enemmän siihen, että okei, että Euro Pro Tourille pääsee, jos sä pääset, pärjät Pro Tourilla. Ja sitten taas Pro Tourille pääsee, jos sä pärjät alemmissa kisoissa. Ja sitten taas Euro Pro Tourit jenkkitourille. Kyllä, et kyllä. Kyllä se mun mielestä sitä kohti on ainakin, tuntuu siltä, että ollaan menossa ja mun mielestä se on myös sillai siisti nähdä ja en mä näe siinä mitään huonoa. Niinpä. Ja on siinä just toikin, että kun ei se nyt oo ilmasta kiertää noita isoja, niin kuin, vaikka meilläkin nyt Suomi on pieni maa, että täällä nyt ajomatkat ei ole isoja, mutta on se aina, että lähdet tonne viikonlopun kisaan, täytyy olla majoitukset, kaikki, niin kyllä sitten taas se, että
pakkohan se myös, se, vaikka se raha on aina paha, niin kyllähän se nyt motivoi sillä, että okei, mä menen tonne, mä voin pärjätä siellä, mä voin saada edes kuitattua nämä niin kulut just tästä näin pois, niin on se sellainen niin kuin. Mutta kaikki pelaajat ja muutkin lajin ympärillä, kanssa mä puhun, niin on ollut sitä mieltä, että se on hyvä juttu. Ja koska joo, totta kai nyt tässä on tämmöinen vaihe, että vähän kaikki elää sillä lailla, että okei, ja miksei tuo nyt esimerkiksi joku viime vuoden niin kuin Pro Tour, että alkupuolella oli tosi paljon niin kuin ne kovat pelaajat mukana, että sitten se hiipu loppuun. Totta kai, koska ne tourit lähtee liikenteeseen, just, just se Amerikassa ne kaikki on siellä loppupäässä kautta kyllä, tavallaan ne isot kyllä jutut siellä. Mutta toi on hienoa, että se muuttuu. Oho. Hei, taas oli läheltä piti tilanne. Frisbeegolfissahan voi sattua kaiken näköisiä. Mä oon Janne Hirsimäki ja mä myös turvaan mun frisbeegolfkierrokset Suomi Sportista löytyvän sporttiturvan avulla. Käy säkin hoitaa hommat kuntoon, että sä voit pelata turvallisesti frisbeegolfia. Tästä päästäänkin hyvänä aasinsiltana, kun ollaan tässä futtailemassa. Niin mä oon tässä keskustelussa vähän ollut semmonen, en nyt ilkeä ihminen, mutta se on vaativa. Niin, en mä halunnut ihmisten kanssa ehkä avata sellaisia asioita, niin kuin, ei niitä kaikkein mielekkäimpiä asioita tavallaan. Se on hyvä. Että kun mun mielestä niin kuin tässäkin laissa, kun niin kuin tiedetään, että tässä on niin paljon osa-alueita ja joo, juttuja. Ja sit jää osa niinku huomaamatta tavallaan, että esimerkiksi että kun nyt puhutaan Tuomas Hyytiäistä, niin tiedetään, että sillä on ihan jäätävä lapa ja se, niinku se raivi on ollut se sun juttu. Kyllä. Mutta sitten kun siirrytään juurikin tuohon puttikriinille, niin se ei ole ollut sun vahvuus ja on kuultu näitä kaiken näköisiä termejä sun putista. Niin onko se ollut koskaan sellainen, että onko se niinku tavallaan mennyt ihon alle, vai oot sä pystynyt pitää sen sellaisena niinku, että no, se on näin ja tää nyt on huumoria, vai onko se välillä ollut vähän raskastakin kuunnella sitä? Ei, siis mulle se on niinku, mä sanon tähän pohjustukseksi, että jos mun ihon alle haluu mennä, niin se vaatii vähän enemmän. Et mulle ei mene ihon alle kyllä niinku, ei mikään, tai no tietenkin joku voi mennä, mutta et se on tosi vaikeeta, mä sanoisin näin. Ja se on ollut aina sillain, että sanotaan näin, että mä oon ehkä ite niinku, se on ollut ihan hyväkin, että sitä on niinku puhuttu, kun se on niinku, tuntuu, että se on, mä oon saanut rakennettua siitä vähän semmoiseen, silloin kun se on ollut huonoimmillaan, niin että se ei ole ruvennut ärsyttää, vaan se on ollut enemmän semmoinen, että no, tää on tätä, että antaa jengi sitten, että jostain ainakin sitten ihmiset muistaa sen aikaa, kun ei vielä osaa. Niin. Mutta että ei mua ikinä sillain, totta kai se nyt, en mä voi sanoa, että ei se olisi niinku perseestä ollut, että on huono puttaamaan. Niin. Et kyllä se väliin tulee hetki, kun se ärsyttää niinku itteensä, mutta se on enemmän se oma tekeminen, eikä ei se ole ikinä ollut mikään semmoinen, että ärsyttäisi, että joku muu sanoo, niin, tai sillä lailla, että kokisi painetta siitä. Et jos jotain, niin se on ollut se, että joku hieno heiton jälkeen, jos on putti, niin se on vähän sellainen, että miksi taas, miksi taas. Mutta että ei mua sillä lailla ikinä ärsyttänyt, ihan hauskava. Hei, kaikki on brändääminen on brändäämistä, eikö se näin ole? Just näin, joo. Ei josta kuuluisa huonoa julkisuutta ollenkaan. Kaikki on niin kuin hyvä. Mitäs tommosen niin kuin, tavallaan kun puhutaan, että noi paineet nyt, niin kuin, totta kai lajissakin paineet kasvaa. Niin kuin siinä mielessä, että rahapalkinnot nousee, koko laji kasvaa, alkaa tietysti olemaan isompi kilpailu sponsoreista ja kaikesta. Ja muistaakseni susta jotain dokumenttejakin joskus tehty ja tällaista, niin onko niistä tullut semmoista, niin kuin, onko se kokenut mitään painetta vai onko ne enemmän ollut, että ne boostaa sua tavallaan tekee asioita enemmän? No, mä itse asiassa vähän itsekin miettinyt sillain, aina silloin kun tulee sellainen heikko hetki, niin sit saattaa miettiä, mutta kyllä mä oon niinku ajatellut aina, että ei se niinku, että lajin ympärillä tulee enemmän kasvoa tai seuraajamäärät kasvaa tai mitä tahansa muuta, niin ei ne ei niinku ne on enemmän luonut mulle niinku motivaatiota kuin paineita. Joo. Että ainut mistä patan paineita, niin on sit niinku omat tavoitteet. Niin, kaikki muu on sillä lailla, että ne on niinku
ne on niinku tuo motivaatio. Että jos mä näen vaikka, että ei, että nyt niinku rahapotit kasvaa ja sponsoreita on vaikeampi saada sun muuta, niin et se ei ole semmoinen, että ei vitsi, että nyt mä oon ongelmissa, vaan se on enemmän semmoinen, että ei vitsi, nyt mä haluan tehdä vähän enemmän vielä duunia, että mä saan kiinnitettyä itselleni sen paikan tai sillä lailla. Sillä lailla mä niinku ajattelen ja oon ajatellut. Joo, ja toi on, mitä nyt tässäkin, kun ollaan puhuttu, niin mä oon lukenut sut rivien välistä tavallaan myös sitä, että et kun sä tykkäät tästä kaikesta, mitä tähän niinku kuuluu, että sullakin on YouTubea ja niinku on tätä kaikkea muuta tekemistä, koska ei se ole tavallaan missään lajissahan, se ei ole enää pelkästään se laji, koska siihen kuuluu niin paljon just tää brändäytyminen, on se sitten lepattava potti tai ihan just mikä näin vaan, niin se on loppujen lopuksi niinku hyvä, jos sä osaat itse brändätä sen niinku oikein. Kyllä. Että kun, ja mun mielestä se on sillä että no Amerikassa sen tietysti, Amerikassa kaikki on isompaa. Ja siellä niinku näkee, miten ne pelaajat, että nyt niinku tämän kausi, kun siellä on joku koneisto on jollekin Calvin Heimburgissa, nyt sun täytyy ruveta niinku oikeasti painaa. Ja sehän taisi pistääkin jonkun somepäivityksen silloin kaudella, että nyt hän rupeaa niinku tekemään, vaikka ei tämä hänen juttu. Mutta kun se on pakko, niitä on kyllä pakko. On meillä on Nike täällä ja muuta, ketään tavallaan sitten joutunut vähän sillä tavalla, niin tuolla olitte pilottitakin päällä. Joo. Kyllä. Mutta kun sä oot supliikkikaveri ja sun toi löytyy, niin toi on varmaan myös, ja toi on sellainen niin helppoa. Mä uskoisin jotenkin ainakin noista sun jutuista niin tuntunut siltä, että se on sulle helppo, että se ei ole sellaista, että nyt täytyy lähteä. Joo, ei. Siis kyllä se, no mä sanoin, että kuka tahansa, joka on joskus tehnyt YouTubea tai mitä tahansa somea, niin totta kai välillä tulee semmoisia hetkiä ihan varmasti, että ei jaksaisi tehdä. Mutta mulla se on ollut enemmän semmoinen, että mä haluun tehdä sitä, eikä ikinä semmoinen, että mun on pakko tehdä, koska muutkin tekee. Niin. Et se on niinku enemmän semmoinen, että mä tykkään tehdä sitä ja haluun tehdä sitä ja haluun kasvattaa sitä omaa brändiä ja muutenkin semmoista niinku osaamista. Sitten jos joku päivä vaikka Frima-ura päättyy, niin sitten mä oon markkinoinnin ammattilainen niin, kättelyssä tämä suoraan. Kyllä, mutta toi on hyvä. Ja toi on just se, niinku, tavallaan kun tämä meikin laji on siinä mielessä uusi, tai siis se on ehkä enemmän uutta tässä, kun tämä lähtee kasvaa näin, niin oikeasti sitä täytyy ruveta ajattelemaan, että ei se ura ole niinku ikuinen kuitenkaan. Jep. Ja se, että nyt kun puhutaan vielä kuitenkin pienestä lajista, niin sitä hommaa kannattaa, mitä aikaisemmin alkaa tekemään. Sitten se on just se, että sitten kun pistetään kiekot ihan väkinaulaan, niin sitten sä voit alkaa tekemään kaikkea. Jep. Niinku. Jep. Ja kyllä mä sanotaan näin, että vaikka tämä laji menisi siihen, että liksat olisi kaikilla niinku huippupelaajilla, sanotaan, että semmoisia, että ei tarvitse niinku Frima-uran jälkeen välttämättä tehdä mitään, niin kyllä mä kuitenkin se niinku intohimo semmoista niinku sosiaalista mediaa ja semmoista markkinointikohtia on semmoinen, että mä koen, että mä haluan kuitenkin jollain tavalla, vaikka se tilanne olisi se, että ei tarttisi, niin mä haluan, niin, että se myös auttaa siihen niin kuin nyt siihen tekemiseen. Kyllä, mä tykkään niin kuin tutkia sitä ja sillä lailla pohtia niitä juttuja, niin kyllä. Se on kyllä kivaa puuhaa. Toi on toi hyvä, että löytyy ja se on nykymaailma on yhtä iso, iso kyllä somea. Oliko lähellä? Näin, me ollaan Tuomaksen kanssa saatu muutaman väylä pelattua. Vähän raskasta. Oli kyllä. Pakko ottaa silmät pois, kun ei näkö hikoilee niin paljon. Miltä sulla näyttää ensi kausi? Oletko alkanut jo vähän kisakalenteriin katsoa ja rakentelee vai missä vaiheessa? Kyllä mä oon sanotaan, että en ole ihan maaliasti kaikkein yleinen lukkoon, mutta kyllä mä aika selkeä pohja on niin kuin tehty. Että maaliskuun ekalla viikolla. Maaliskuun ekalla viikolla jo varmaan lähtee Jenkkeihin ja sitten siellä aina sinne Portlandiin asti, eli sitten kesäkuun ekalla viikolla takas. Että semmoinen 3 kuukauden stretchi siihen keväälle ja sitten sen jälkeen, se kesäkuu on vähän semmoinen, että se on mulla vähän auki vielä, että mitä siihen tulee ja mitä ei. Että voi olla, että kesäkuussa ehkä vähän enemmän hetki happea, pari viikkoa saa nähdä, mutta et sitten heinäkuussa kaikki Euroopan isot kisat ja sitten takas Jenkkeihin ja sitten takas tänne EM-kisoihin, jos on siis paikka edustaa, sitä en tiedä vielä, mutta ja sitten mielellään takas Jenkkeihin, kunhan vaan on semmoinen tilanne, että on pisteitä pelata ja lähinnä siitä se on kiinni, että onko pisteet pelata. Joo. Eikä puhuta nyt Finnaari bonuspisteistä. Ei Finnaari bonuspisteistä, Jenkkitouripisteistä. Kyllä, kyllä.
Eli kuulostaa, että paljon ulkomailla tulee menemään ja sehän tarkoittaa sitä, että me saadaan paljon YouTube-materiaalia kyllä, ulkomailta. Kyllä, totta kai. Onko se Jenkkilä ollut semmoinen, niin kuin sä oot viihtynyt siellä? Että se on nyt aika eri kulttuuri, mutta tuossa puhuttiin vähän, kun kamera ei ollut päällä, niin sä oot kuitenkin aika paljon matkustellut siellä. Kyllä. Se on sellainen niin tuttu maa. Joo, se on, kyllä mä sanoin, että jos unohdetaan kaikki huono, mitä Jenkeissä on, ettei mieti niin tarkasti, niin kyllä mä tykkään käydä Jenkeissä ja viettää aikaa siellä. Ja jotenkin, en mä tiedä, onko mä sitten itse niin puhelias tai jotain, mutta mä tykkään niin kuin siitä, miten jenkit höpöttää. Ja se on, niin kuin, en mä ehkä vähän outo suomalainen, mutta mä tykkään kyllä käydä Jenkeissä ja siellä on paljon nähtävää. Mutta totta kai siellä on myös huono juttu, mutta mä yritän urheilijalla olla, niin kuin, että mä en niitä näe. Niin, mä menen sinne sen takia, että sinne nyt mennään. Niin, kyllä. Mutta ei ole siis lähitulevaisuudessa näkyvissä, että tuo Syytiäinen muuttaa kuitenkaan Amerikkaan. No, sanotaan näin, että mun elämäntilanne pitää vähän muuttua. Se kuitenkin, jenkit on kallis paikka olla. Niin. Sitten jos mä oon ihan huippustara, niin voin mä siellä pari vuotta. Tai ainakin sillä lailla, että jos pystyisi siellä, niin kuin sanotaan, että semmoisen ajan, kun ei ole Suomessa niin mukavat kelit, niin olla ja sillä lailla olla. Mutta en mä tiedä ainakaan vielä, että onko siinä, niin kuin, kun kuitenkin sit, no, sinne voi mennä talven reenaamaan ja sitten kiertää kisoja. Mutta en mä tiedä, onko se muuttaminen niin kuin mitenkään olennainen siinä. En tiedä. Ei tiedä, kyllä. Mitäs siellä Jenkkilässä, onko siellä syntynyt semmosia niinku pelaajien kesken jotain semmosia niinku isompia ystävyyssuhteita? Onko sulla jotain siellä, ketä on sulle siellä se pelaaja? Yleensä kaikilla on joku siellä kuitenkin. No kyllä, siis totta kai, että mä oon kuitenkin siellä jo käynyt, eka kerran kävin jo niinku 5 vuotta sitten. Joo. Että siitä asti niinku tutustunut tiettyihin tyyppeihin. Totta kai tutustunut enemmän ja siellä on tosi paljon niinku hyviä sillai kavereita, mutta ehkä viimeisimpään niin mä oon Hammes ja Adamin kanssa ystävystynyt vähän enemmän tänä vuonna. Et tuli paljon vietetty aikaa ja sillai niinku treenikiessä ulkopuolellakin. Se on ehkä yksi semmoinen. Mutta kyllä siellä on, kaikkien kanssa tulee toimeen. Mä olisin just kysyä, että kun aina on se legendaarinen kysymys, mikä heittää, että onko raha muuttanut ihmisiä, niin onko Jenkilässä nyt, kun on alkanut nousee niin kuin sponsoriraatio, mutta onko se muuttanut niitä, vai onko se samoja lungeja, mitä ne oli vielä 10 vuotta sitten, ne pelaajat? En mä ainakaan ole nähnyt sillä lailla, että tietenkin siihen voi vaikuttaa se, että miten, niin kuin, millaiset välit on ihmisten kanssa, mutta että Paulin kanssa mä silloin 5 vuotta sitten höpöttelin ja käytiin pelaamassa ja sama Pauli se on vieläkin, kenen kanssa höpöttää ja näkee radalla ja sillä lailla, että mä en ainakaan ole kokenut sillä tavalla, että olisi huomannut sellaista. Ei ole syntynyt vielä frisbee golf diivoja. Ei voi niitä olla. Ehkä ne ei vaan mun silmiin kantautunut. Jos sä rupeat rakentamaan, rakennat sen vielä YouTuben kautta. Mä otan sen pahan pojan rooli. Se on aika kova. Mutta sä oot tollaan niinku just, että juttuun riittää. Se olisikin aika yllättävää, se Suomen paha poika. Kerava Konori tulee sinne. Eskaudella lähtee ihan niin kuin. Ehkä pidät ton lungin, se on ehkä hyvä. Pidätään. Hyvä preesasi. Hei, mutta ei mitään, Tuomas, tsemppiä off-seasoniin ja tulevaan kauteen. Ja kiitos. Toivotaan, että kiekot palaat. Vähän puhuttiin tossa, että jotain kiekkoja voi olla hukassa. Sinä, joka otit mun kiekkoja katsot tänne, niin tuot takas. Saat useamman. just näin. Hei mitään, kiitoksia. Kiitos.